järjesteli itselle venettä, rakenteli moottorivenettä. Minäkin olin sitä hiukan rakentamassa. Sitten hän mietti sille Penholle nimeä. Ja hän kun meni kokoukseen Joensuun vapaakirkkoon, hän ajatteli tätä asiaa ja hänen nimensä oli Tarmo. Ja sitten siellä otettiin laulu, pauhatkoonpa elon meri. Sitten portenani ompi armo. Ja sit siinä oli tässä ärjessä, ei, veren Tarmo. Hän ajatteli, että tämä nimiasia on nyt selvä. Siitä lähtien purren nimi oli MS Tarmo. Eikä sitä vanha Aatamin Tarmo. Tarmo sitä armoa, mitä tämä tarkoittaa, niin pystyisi särkemään silloin, kun tässä armossa aloittaa elää.